Erikoissienten viljely on yksi metsän monikäytön muodoista. Suomessa kerätään myyntiin noin 1,5 miljoonaa kiloa sieniä vuosittain. Yhteensä sieniä kerätään 5-10 miljoonaa kiloa vuosittain. Sienet muodostaakin yhden merkittävimmistä luonnontuoteryhmistä, mitä Suomen metsistä saadaan. Ruokasieniä ja erikoissieniä on viljelty maailmalla noin 1,500 vuotta. Kiinalaiset oli ensimmäisiä, ketkä aloitti sienten viljelyn kehitystyön. Tällä hetkellä viljely on laajinta sisähalleissa, sienimöissä, mutta vielä metsän viljeltävät erikoissienet ja ruokasienet ovat säilyttäneet merkityksensä ja oikeastaan ovat ne korkea-arvoisin sienituoteryhmä, mitä viljeltäviin sieniin tulee. Suomessa sienten viljely on ollut harrastetoimintaa pitkään ja Suomen sieniseura on ollut pääinnoittajana. Vasta Luonnonvarakeskuksen aloittama raharääsekköhanke tuossa 2012-2013 käynnisti metsänomistajien keskuudessa laiman mielenkiinnon erikoissienten ja ruokasienten viljelyä kohtaan. Luonnonvarakeskus onkin tuosta hankkeesta lähtien laajentanut tutkimustoimintaa viljeltävien erikois- ja ruokasienten suhteen. Tällä hetkellä tehdään laajaa tutkimustoimintaa ei pelkästään alkutuotantomenetelmien parissa, mutta myös sienten laatuominaisuuksien, bioaktiivisten aineiden ja markkinoinnin saralla. Luonnonvarakeskuksen tuottaman markkinaselvityksen mukaan jopa yksittäisen sienen, erikoissienen markkina-arvo Japanin markkinoilla voi olla 200 miljoonaa euroa vuosittain. Vaikka kyse onkin yksittäistä sienestä, voi se luoda erittäin merkittävän potentiaalin suomalaisille tuotteille sekä myös tuottajille. Tätä varten muun muassa Luonnonvarakeskus, Ruralia-instituutti ja Pro Pakuri Finland ry on käynnistänyt nimisuojahankkeen pakurille, jolla tavoitellaan nimisuojaa suomalaisille perinteisille tuotteille ja luoda pohjaa vientivetoiselle teollisuuden haaralle Suomeen. Luonnonvarakeskus on kehittänyt pakuriviljelymenetelmiä vuodesta 2012 lähtien. Viljelyssä tarvittavia työvälineitä ovat akkukäyttöinen porakone käden sijalla, poran terä syvyysrajoittimella, suojavahaa, ymppitappeja sekä vasara. Luonnonvarakeskuksen tutkimuksen tulosten mukaan pakuriviljelyn soveltuvin koivikko on hieman ylitiheään kasvanut rääseikkömäinen koivikko. Latvukset ovat pieniä ja kapeita ja näissä koivikoissa viljelytulos on tutkimuksen mukaan parhain. 4-5 vuoden jälkeen pakurikasvaimia näkyi 30% koivuja ja pakurikääpärihmasto oli tartuttanut 80% viljellyistä koivuista. Ymppireikiä puuhun tehdään noin 3 kappaletta. Ensimmäinen ymppireikä tehdään noin 0,5 metrin korkeuteen maanpinnan tasosta ja tästä ylöspäin 0,5 metrin välein. Ymppitappi jätetään hieman koholleen poratusta reiästä ja ymppitapin asettamisen jälkeen ymppitappi ja reikä ympäröidään suojavahalla. Ymppäyksen jälkeen metsänomistaja voi jäädä odottamaan satonsa muodostumista. Tässä voi kestää toistakymmentä vuotta, mutta sinä aikana metsänomistajan ei tarvitse tehdä mitään. Sadonkorjuun jälkeen puu voidaan hyödyntää energiakäyttöön tai kaataa maahan ja viljellä siihen toista erikoissientä, lakkakääpää. Lakkakääpää voidaan ympätä kaadettuun runkoon sekä kantoon. Maahan valutus, pakuri ja lakkakääpän viljely muodostavat vaiheittaisen koivun hyödyntämismallin, jossa metsänomistaja saa tuloja monesta eri lähteestä. Ensiksi mahlanvalutuksesta, tämän jälkeen pakuriviljelystä ja vielä pakuriviljelyn jälkeen lakkakäävästä. Lakkakääpä tai ruokasieni viljelmän voi perustaa myös tällaisena perinteisenä pölliviljelmänä. Pölliviljelmään puut kaadetaan juuri ennen silmujen muodostumista. Tällöin puun rungon sokeri- ja vesipitoisuus on korkeimmillaan. Pölliviljelmän perustaminen vaatii hieman enemmän viitseliäistä kuin pelkästään rungon kaataminen maahan ja sen ymppääminen. Pölliviljelmässä pöllit pilkotaan noin 0,5 metrin pitkiksi pölleiksi ja asetellaan joko pinoihin tai vinopenkkeihin. Pölliviljelmä on intensiivinen viljelymuoto, jossa pölleihin ympätään huomattavasti enemmän ymppitappeja mahdollisimman nopean rihmaston kolonisaation edistämiseksi ja pölliviljelmiä myös hoidetaan kastelemalla niitä ja sijoittamalla ne varjoisaan paikkaan, esimerkiksi tällaiseen varjoisaan kuusikkoon. Kuten maahan kaadutun rungon ympäykseenkin, tässä tarvitaan porakonetta syvyysrajoittimella, ymppitapit, suojavahaa, vasara
Ja työntekoa helpottaakseen meillä on sahapukista rakennettu ympäysteline, jossa on apupyöristä rakennettu pöllin pyörittämistä helpottava rakenne. Ympäystä varten tehdyt pöllit pitää ympätä viikon 2 sisään niiden sahaamisesta. Mitä pitempi aika kestää kaadon ja ympäämisen välillä, todennäköisempää on, että muut sienilajit pääsevät valtaamaan jo puuainesta. Ympätessä pöllin jokaiselle kyljelle porataan noin 10-15 cm välein reikiä ymppitappea varten.